nimi on Vilja ja mä alan tehdä YouTube-videoita. Mun koko nimi on Vilja Iida Karoliina. Mun perheeseen kuuluu pikkusisko Ilona, joka on 6-vuotias, äiti ja iskä. Ja eläimenä toimii koira nimeltä Elmo. Se on 8-vuotias valkoinen valpina italiano. Sitten meillä on 3 kissaa, 2 lammasta ja 1 hevonen. Mä asun omakotitalossa ja mulla on 13 kilometriä kouluun, eli mä kuljen koulutaksilla. Mä leikkasin tänään hiukset sit. Mä oon iloinen tästä lopputuloksesta. Mä harrastan näytelmäkerhoa, kokkikerhoa, tanssia ja tätä YouTubettamista, vlogausta. Miksi haluaa kutsua? Kamerana mä käytän Sonyn X5000 ja editointiohjelmana mä käytän Movie Makeria, koska mä en osaa käyttää mitään muita. Nyt tulee pientä infoa, eli mulle ei tule siis nyt seuraavana 2 viikkoa videota, koska me lähdetään lomalle, mennään eka Madeiralle viikoksi ja siellä mä kuvaan sit my weekia. Ja siellä mä sit kuvaan kuitenkin my weekia, mutta tuolla Sveitsissä mä en kuvaa, siis me mennään toisena viikkona sit Sveitsiin, eli mulle ei tule 2 viikkoa videota, koska mä en editoi siellä, enkä mä voi julkaista siellä, koska me ei oteta läppäriä mukaan, joten sen takia. Mulla tulee kuitenkin suunnilleen 2 viikon jälkeen haastevideo mun kaverin kanssa. Ja siinä mulla on vielä pitkät hiukset, koska mä oon kuvannut sen jo aikaisemmin ja editoinut sen, mutta siinä te saatte siis nähdä, kuinka rumalta mä näytän niin pitkillä hiuksilla. Ei mulla tänään muuta. Tää oli mun ensimmäinen video. Mä oon Vilja Karoliina ja nähdään ensi videossa. Moikka!